Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään jatketaan noita tarinatehtäviä. Kas toi mun pikkunen antaa? Hetkinen. Joo, jotta se pientä tuolla äänteli. Älä nyt vielä herää. Mä pääsin vasta vauhtiin. Mutta joo, kuitenkin. Jatketaan nyt sen verran noita tarinatehtäviä, mitä saadaan. Ja mä pätkäsen siinä vaiheessa sitten. Ja teen pikkusen kanssa sen, mitä tarvitsee, ja sitten jatketaan. Mutta joo, eli en muista, mitä viimeksi tapahtui, mutta kuitenkin täältä Hopeametsä Aukion kartanon pihalta jatketaan tyttöjen kanssa. Let's go! Katsotaan, mitä asiaa näillä on. Olen jutellut tietäjien kanssa ja heillä oli koko joukko uusia ohjeita. Oletko valmis käymään taas toimeen? Eiköhän hoideta homma. Kyllä. No niin, ystäväni. Meidän on nyt pysyttävä valppaina, katsottua ja odotettua. Tietenkin meillä on ikävä ystävämme Annea, mutta Friippiä tietäjät työstävät turvallista tapaa matkustaa Pandoriaan etsimään häntä. Siihen mennessä emme voi tehdä muuta auttaaksemme häntä. Tuntuu kamalalta vain istua ja odottaa, on sietämättä tietää, että ystävämme on siellä. Ja me olemme täällä, emmekä tee mitään. Tiedän, kuinka hirveä siellä on. Usko, kun sanon, että jokainen sekunti siellä tuntuu 100 kertaa pahemmalta painajaiselta kuin kuolema. Tiedän, Lisa, tiedän. Se on juuri niin kuin Alex ja tietäjät sanovat, emme voi tehdä nyt mitään. Odotamme, keksivätkö tietäjät turvallisen tavan. Heidän on pakko. Mutta jos se kestää liian kauan, sen jälkeen otamme asiat omiin käsiimme. Oho, Linda rupee kovin. Voit olla varma. Linda rupee. Kovistele. Sovittu. Nyt on kuitenkin aika suunnitella ja valmistella vihollisen koessa synkkiä suunnitelmiaan. Kun he iskevät, meidän on oltava valmiita iskemään nopeammin ja kovemmin. Haluamme tietää, suunnittelevatko pimeyden ydin ja pimeyden ratsastajat jotain epäilyttävää. Pahinta, mitä voisi tapahtua, olisi, että he aloittaisivat pimeyden seremonian, joka avaa halkeamat Pandorian epätodellisen maailman ja oman todellisuutemme välillä. Se tarkoittaisi, että näiden kahden maailman välinen virtaus olisi täysin hallitsematonta. Molemmat maailmat romahtaisivat, tai jotain vieläkin pahempaa. Meillä ei ole mitään käsitystä, milloin tai minne he aikovat iskeä. Emme ole edes varmoja miten, mutta Fripp ja tietäjät yrittävät selvittää kaiken. Jos haluamme enemmän tietoja tietäjiltä, voisimme tehdä enemmän tehtäviä, mutta siihen asti meidän on oltava valppaita, katsottava ja odotettava. Anna hälytys ja toimi, jos jotain odottamatonta sattuu. Olin viime yönä vahdissa ja löysin useita sopivia paikkoja, joista voimme tarkkailla tilannetta. Olen ilmoittanut tämänhetkisen tilanteen ulkojamestarille. Hän ja hänen agenttinsa, maaravat ja kaikki muut, jotka tekevät hänelle töitä, ovat korkeassa valmiustilassa ja he kertovat meille, jos he huomaavat jotain mielenkiintoista. Linda, ajattelin, että voisit toimia yhteishenkilönämme ja pitää tukikohtaa kirjaston ulkopuolella, josta voisit antaa tietenkin analyysiä pyhistä kirjoituksista. Raportoimme sinulle, Linda, ja paras paikka sinulle juuri nyt olisi opiskella niitä tekstejä ja auttaa tietäjiä niiden tulkitsemisessa. Sopiko? Kyllä, Alex. Pysyn kirjojen parissa ja olen valmis vastaanottamaan raporttejasi. Pidän myös silmällä tarkkailuaikataulujasi. Tiedät aina missä olen. Nähdään Viinitilan kirjastossa aina kun tarvitset minua. Minä, Lara ja sinä, Alex. Me olemme kentällä, eikö? Oikein, Lisa. Loistavaa. Hyvä. Näyttää siltä, että olemme nyt valmiina aloittamaan. Okei. Tähän karttaan on merkitty kaikki tarkkailupisteet. Uskonpa, että tarkkailuaseman #42 on täydellinen sinulle, Lara. Sieltä on hyvät näkymät merelle ja pääset katsomaan lähemmin pimeyden ytimen päänmaja. Näet sieltä ihan varmasti, jos joku on tulossa saarta kohti pimeyden ytimestä. Okei. Ahaa, sinullako ei ole kiikareita? Tarvitset
kyllä yhdet, jos aiot pitää kunnolla vahtia. Voit lainata niitä minulta, jos haluat. Minulla on useita. Okay. Tässä voit lainata näitä niin kauan kuin tarvitset. Saatat tarvita niitä useita kertoja. Selvä. Näet kartalta, minne sinun pitäisi olla menossa. Se on nättipaikka Hevoshakasaaren lounasosassa. Tiedäthän Jarlaheimistä etelään Sadon korjuuseudulla. Joo. Eli... Oho, sori. Mennään Hevoshakasaari. Missä? Tuolla. Me ollaan tuolla. Mennään tonne. No mutta... Joo. Mennään juosten. Itse asiassa hetkinen. Vois mun nopeita mennä tuolta vai tosta? Mennään tosta. Tai siis tuolta. Mut niin. Tässä matkan varrella mä voin vähän kertoa asioita. Nyt varmaan ihmettelette, että mistä pikkuisesta minä puhun. Mutta siis joo. Tässä on nyt käynyt semmonen homma, tai siis te olette varmasti huomannut, että olin aika pitkän tovin tuossa poissa, että 8-9 kuukauteen ei tullut mitään videoita, eikä mua muutenkaan SSOn puolella näkynyt. Niin sellainen pieni asia tapahtuikin, että mä sain mun puolison kanssa lapsen. Et meillä on tällä hetkellä tommonen niinku 4 kuukautta vanha vauva. Että tässä ollaan oltu pienessä vauvakuplassa ja näin. Että nyt kun hän on vähän isompi ja hän malttaa nukkua yksinäänkin noita pieniä päikkäreitä, niin mä pystyn nyt sitten niillä välin kuvailemaan videoita, jos jaksan. Ja tälleen näin. Mutta joo. Semmoinen pieni juttu. Mä olin siis silloin kun mä lopetin videoiden tekemisen hetkeksi aikaa, niin mä olin raskaana. Ja ihan sen takia, koska mulla oli erittäin vaikea raskaus. Ja sitten peliyhteisön toksisuuden takia. Koska mulla oli erittäin mun raskaus oli fyysisesti erittäin raskas. Hehe, raskaus, hehe, mut niin. Niin peliyhteisön toksisuus teki sitten vielä niinku entistä henkisesti, tai siis niinku entistä raskempaa niinku henkisesti. Raskaampaa, joo. Vittu, ei kieli niinku taivu. Ja tosiaan toi pieni ääntely, mikä tuolta taustalta saattaa kuulla, toi ynähtely, on tosiaan se minun pieni vauvani. Ja tosiaan tyttövauva. Ja näin, niin me ollaan nyt opeteltu elämään niinku pienenä perheenä ja näin pienen vauvan kanssa, niin. Ja tosiaan kun videoiden teko on mulle vaan harrastus ja semmonen asia, mistä mä nautin, niin joo. Katsotaan tää ja toi ääntelee sen verran, että voipi olla, että tästä tulee hyvin lyhyt video. Etsi tarkkailuasema 42. Tarkkaile lisää. Jaha, siellä rupeaa heräilemään. Ihan. Tämän päivän tarkkailu ei näytä tuottavan tulosta. Selvä. Joo, äiti tulee ihan just. Tapahtumaton päivä, palaan huomenna.
Mutta odota. Kuka ulvoo tuolla tavalla? Kuulostaa kuin joku huutaisi apua. Voi kun kiva, ei tää loppunutkaan tähän. Apua, onko siellä ketään? No ei oo. No mennään kahtomaan. Apua voi hurja, siinähän sinä olet Lara, ystäväni. Minä se olen, Sonia. Onpa ihana nähdä sinua, Niisk. Et arvaakaan. Outs. Minulla on niin kipeä pää. No sitä särkeä joka puolelta. Minäpä kerron sinulle. No kerro. Päähäni sattuu niin paljon. Olin pitkällä ratsastuksella hevosinin kanssa kauniilla maaseudulla ja laukkasin yhden riimukiven ohi. Tiedäthän, niitä on täällä joka paikassa. Tiedäthän ne. Juuri tämä riimukivi alkoi yhtäkkiä pitää outoa ääntä ja se valaistui vaaleanpunaiseksi. Hevosraukkani sekosi ja juoksi pois. En ollut valmistautunut siihen ja putosin päälleni maahan. Missä sun kypärä on? Hyvä ihminen. Missä hevoseni ja kypäräni ovat? Missä hevoseni nyt on? En tiedä yhtään. Olin varmastikin liian laiska laittaakseni kypärän päähäni ennen kuin lähdin. Opin kyllä nyt läksyni, en enää koskaan ratsasta ilman kypärää. No parempi niin, jos tolleen pudot. Nyt minua pyöryttää ja joka paikkaan sattuu tyypillistä. Mikä riimukivistä säikäytti meidät? Tuo rannalla tuo, joka näyttää aivan samalta kuin muutkin typerät riimukivet. Katso sitä, Jouko. Mutta tulethan takaisin auttaa minua sen jälkeen. Sehän helisee kuin mikäkin tuulikello. Onpa outo riimukivi. Olen samaa mieltä kanssasi, se riimukivi on kyllä omituinen. Ja se on rumakin, typerä, ruma riimukivi. Se on nätti, vaikka se on pinkki. Voisitko tehdä minulle valtavan palveluksen ja viedä minut lääkäriin, Jarla Heiminen? En usko, että pääsen sinne omin avuin. En usko, että olen loukkaantunut vakavasti, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Olisi parempi, jos eläinlääkäri tarkastaisi minut ja päästäisi, pitääkö minut viedä sairaalaan. Voisitko viedä minut hevosessa selässä Jarla Heimillä eläinlääkärin luo? Eläinlääkäri, ihminen. No, miten sä siellä niinku oikein istut? Ihmetyyppi. Ihan ihmeellisesti istuu. Mutta joo, tosiaan. Kaikki yninä ja tämmöiset näin, mitä kuuluu taustalle, niin on sitten pikkunen. Ja tai siis Napero, häntä kutsutaan Naperoksi. Hänellä on siis nimi, mutta mä en tuu sitä täällä paljastamaan, vaan häntä kutsutaan Naperoksi. Niin hän menee sitten niinku kaikkien edellä, että jos hän rupeaa yhtäkkiä huutaa nälkeensä tai muuta, niin sitten minä vaan paussitan videon ja hoidan vauvani ja sitten jatketaan, jos jatketaan. Noin. Hei siellä, mitä täällä on tapahtunut? Ai, kypärä puuttui. Nykynuoret. No niin, Sonia, sinulla on käynyt tuuria ja selisit pienellä aivotärähdyksellä, mutta katsotaanpas sinua. Kiitos, että veit minut eläinlääkärin luo, Lara. Olet tosi ystävä. Se koko riimukivi-juttu oli tosi outo. Mitä sanoitkaan tekemäsi nyt? Aioit tavata Lindonin, kertoa hänen löytymistäsi asioista. Kerro hänelle terveisiä. Kiitos tosi paljon avustasi. Ja sit mun pitää mennä kartanolle. Mutta me ollaan nyt laiskoja ja me mennään trailerilla. Vähän liutuvaa.
Joo, no mun piti kyllä Lindalle puhua. Miksi? No niin. Hei Lara, miten menee? Minä istun täällä tutkimassa muinaisia tekstejä. Jep, ymmärrän. Sinun pitäisi varmaankin jutella tästä Aleksille. Hän kertoo monesti, kuinka hän puhuu riimukiville. Se on varmaankin joku tieteen juttu. Hän tekee jotakin mittauksia. Hän tietää varastikin, miksi riimukivet ovat käyttäytyneet oudosti. En ole varma, mitä se voisi tarkoittaa. Sinun pitää kertoa sitä Aleksille. En tiedä yhtään, missä Alex on juuri nyt. Hän ei ole hoitamassa asioitaan, ainakaan minun muistiinpanojeni mukaan. Tarkastaa talleilta, ehkäpä hän on siellä ja juttelee ihmisten kanssa pihalla. Ehkä joku on nähnyt hänet. Mitä? Sori, ei mitään käsitystä. Te nuoret ratsastatte ympäriinsä päivät pitkät. Miten minun pitäisi pystyä pitämään teitä kaikkia silmällä? Joo. Pahoittelen pieni ystäväni, en ole nähnyt häntä vähän aikaan. Ja tosiaan, pieni hetki. No niin, ja jatketaan. Nyt on vauvan tarpeet huolehdittu, eli syötetty, koska hän tuli nälkä. Kesken unien, ja nyt se jatkaa tuossa mun vieressä uniaan, joten jatketaan. Eli, joo. Alex, pahoittelen, mutta en voi auttaa sinua. Selkeä. Alex Pilvimylly en nähnyt minne hän meni, mutta hei, ehkä Tyyne tietää jotain, näin heidän juttelevan aiemmin. Okei, Tyyne. Onko tyyni olo? Okei, joo, ihan paska vitsi. Hei Lara, etsitkö Aleksia? Joo, hän sanoi jotain aikaisemmin ennen kuin hän ja Tina Purkkilaukka syöt itää kohti. Sekö se oli? Anna kun mietin. Joo, nyt minä muistan. Alex kertoi jotain perheasioista ennen lähtöään. Se rasittava Jaakko, hän on hänen pikkuveli. Hän on varmasti saanut itsensä taas johonkin kiipeliin, joka Aleksin pitää hoitaa, kuten tavallista tyypillistä Jaakkoa. Jos olisin sinä, niin menisin pintalinnoitukseen juttelemaan hänen kanssaan. Ja ollaan nyt vähän laiskoja, niin mennään trailerille. Mutta mä oon 4 kuukautisen vauvan äiti, mulla on oikeus olla laiska. Joten hop. Joo, kyllä tietenkin. Alex, joo. Alex on lähtenyt tapaamaan äitiään Jorvikin kaupungin ostarille. Äitiään? Eikö se ole sunkin äiti? Eikö äitiämme? Hän lähti sinne bussilla vähän aikaa sitten. Olen varma, että löydät hänet sieltä, ehkä kahvilasta. Ei ole niin yleistä, että näemme nykyisin äitiä, ihan että tiedät. Hän on vähän hankala. Haluaa aina lainata minulta rahaa, eikä se vain käy päinsä. Okei. Eli ei ole näillä normaalia nähdä äitiään. Hetkinen, täytyykö mun mennä kaupunkiin? Näissä vaatteissa. Oh my god. Täytyy kyllä mietin, että vois pukea semmoset vähemmän tietäjätyyppiset vaatteet seuraavan kerralla. Niin mihin mun pitää mennä? Missä me ollaan tuolla? Ja, no. Niin, varmaan täytyy mennä sitten kaupunkiin. Ustarille.
Ehkä. Vaikka me nyt ollaan tälleen vähän tieteen tyylisiä, niin ei meidän tarvi pukeutua siihen. Ei enää muutkaan pukeudu. Nää pukeutuu tavallisesti. Lara, tervetuloa. Äiti, tässä on Lara. Lara, tässä on ihana vanha äitini. Odota hetki, Lara. Minä teen vielä asiat loppuun. Äitini kanssa tulen mukaan ihan just. Aha. Missä me olimmekaan? Aivan äiti. Kerrohan sinulle, että sinun täytyy lopettaa tuollainen ajattelu. Kukaan ei enää välitä minusta. En ole vain hyljätty. Olen myös huono äiti. Äiti! Kaikki ovat hylänneet minut. Voi vitun nyhkis. Ei, tiedäthän sinä, ettei se ole totta. Rakastamme sinua, äiti. Kaikki lapset rakastavat sinua. Älä puhu enää tuollaiseen. Me kaikki tiedämme, ettei se pidä paikkaansa. Ei. Olen todella huono äiti. Olen pettänyt teidät kaikki. Sinun pitää nyt ihan oikeasti lopettaa. Olet rakas äitimme, eikä sinulla ole ollut helppoa. Me kaikki tiedämme sen. Ei ole sinun eikä meidän vika, että isä lähti pois. Se oli hänen oma valintansa. Sinun piti huolehtia meistä yksin ja me kaikki tiedämme, että siinä oli suuri työ. Se oli suuri työ ja epäonnistuin, tiedäthän. Ei, et voi sanoa noin. Ei ole helppoa huolehtia 5 lapsesta yksin. Katso nyt, mitä meistä on tullut. Jos voin itse sanoa, niin olet tehnyt upeaa työtä. Voimme kiittää yksistään sinua, että olemme täällä ja että rakastamme elämää ja sinua. Ilman sinua emme koskaan olisi sitä, mitä me nykyisin olemme. Olet maailman paras äiti. Tarkoitatko tosiaan sitä? Tietenkin. Sinä olet aina maailman paras äiti ja olet meille äärimmäisen tärkeä, joten lopeta itsesi syyttelyasioista, joihin et voinut vaikuttaa, koska ne eivät koskaan vaikuttaneet meihin huonosti. Teit lapsuudestamme mahtavan. Ilman sinua pilvimyllyn perhe olisi vain tuulten mukana hajoavia pilviä. Saamme kiittää sinua paljosta. Mutta minulla ei ollut rahaa, minulla ei ollut aikaa antaa sinulle tarvitsemaasi huomiota. Äiti, olenhan sanonut sinulle, ettet saisi syyttää itsesi. Olet ainoa ihminen, jonka mielestä meillä on ollut surkea. Älä ota pois onnellisia lapsuusmuistojamme kertomalla noin kamalia asioita. Olet ainoa, jolla on asiasta paha mieli. Eivätkä ne jutut edes pidä paikkaansa. Lopeta nyt. Ajattele niiden sijaan kaikkia positiivisia asioita. Jos sanot niin. Hirveen martturi tuo Aleksi ja Jaakon äiti. No niin, äiti. Kasaa itsesi. Hymyile minulle, niin tulen juhlimaan joulua kanssasi. Hymyile. No niin. Tiesin sen. Siinähän se pieni hymy tulikin. Joulu on pelastettu. Alex. Niin, äiti? Minä rakastan sinua myös. Kiitos, että olet ollut täällä. Olet varmasti viisain meistä pilvimyllyistä. Kiitos, kun piristit toivotonta vanhaa äitiäsi. Kaikki tuntuu nyt paljon paremmalta. Kiitos. Katso, Alex, sinulla taitaa olla vieras. Näyttää siltä, että tuo ihana hevostyttö tuolla haluaa jotakin. Aha. Kiitos, että odotit. Äipä. He voivat olla joskus niin ärsyttäviä. He eivät koskaan tunnu ymmärtävän, että lapset rakastavat vanhempiaan, mitä he sitten tekevätkään. He haluavat meille vain parasta ja me tiedämme sen, vaikka he eivät aina ymmärrä sitä oikein. Niin. Ethän sinä tullut tänne juttelemaan äideistä, etkä varmastikaan minun perheestäni ihan. Ai, riimukivet. He olivat oikeassa. Minä yleensä mittaan niiden aktiivisuutta, mutta en ole ehtinyt viime aikoina. Taitaa olla aika mennä katsomaan nyt. Taitaa olla aika mennä nyt katsomaan niitä. Mittaan riimukiviä, että voin laskea kuinka aktiivinen Pandoria on ja onko oma todellisuutemme ja Pandorian epätodellisuuden välissä voimakasta virtausta. Tämä on elintärkeää tietoa Frippille ja liekin kantajille. Olet oikein taitava ja olet tullut pitkän matkan Salamanpiirin kanssa. Ehkäpä voisit auttaa minua ottamaan lukemia riimukivistä. Juttele siitä Elisabetin kanssa ja varmistaa, että se sopii hänelle. Tarvitset myös oman riimusauvan. Pyydä lupaa. Pyydä lupaa Elisabetilta ja hommaa riimusauva, niin tavataan huomenna sen riimukiven luona. Että sellainen. Oho.
Tiedän vaan pyörii ymmärrä. Koska se on niin kiva. No joo. Nyt mennään Laaksolaan. No mennäänpäs kyydillä. Kun mulla on kotitalli Laaksolassa, niin... Mikä se ääni oli? Miksi mun kone pitää tommosta ääntä? Tai tommosen äänähdyksen piti? Hä? En tiedä. Joku outo. Kaikki toimii kyllä ihan hyvin. Sinä näytät matkustavan Aidenin valon kanssa, Lara. Tervetuloa vaatimattoman pieneen kylääni. Mitäpä mielessäsi on tällä kertaa, ystäväni? Voin vakuuttaa sinulle, että sinulla on liekin kanteen täysi lupa tukea Aleksia ja muita heidän mitatessaan riimukiviä. Nyt kun sitä ajattelee, niin meidän olisi pitänyt ajatella sitä jo aiemmin. Riimusauvat ovat uskomattoman harvinaisia artefakteja. Olen antanut sinun käyttää omaa sauvani ennen, mutta en voi antaa sitä pois. Nyt on aika hommata sinulle oma, mutta vain Fripp voi auttaa siinä. Tiedän, että hänellä on nyt valtava kiire keksiä, mitä teemme seuraavaksi, sekä löytää turvallinen tapa liikkua Pandoria sieltä pois. Mutta hänen täytyy löytää aikaa auttaa sinua. Eli... Salaisesta kivikehästä Frippiltä toi heimusauva meille. Ja niin Niin. Saadaan ehkä sitten jotain hommiakin tehtyä. Saa nähdä muuten, koska mä joudun vaihtaa Spladin pois, koska ilmeisesti näitä tarinatehtäviä ei voi vetää ilman sitä ekaa heposta. Mikä harmi. Koska mä vihaan sitä aloitusheposta, koska se on niin ruma verrattuna näihin muihin Gen 3 hevosiin. Tervehdys, Lara. Aika ei ole meidän puolellamme. Aika ennen meitä oli pitkä ja sitä on jäljellä minimaalisesti. Älä vaivu kuitenkaan epätoivoon. Kaikki tapahtuu juuri nyt tällä hetkellä ja sinähän olet nyt täällä, etkös olekin? Ja kuka sinä olet? Oikeesti, kuka sinä olet? Ja mikä on todellisuutta? Mikä on tässä ja nyt? Tähtilinjaukseni linjaavat kuvioita, jota en voi pian kieltää. Tiedätkö, kuka sinä olet? Et. Kuka tuollaiseen kysymykseen voi vastata? Fripp on varmasti linjannut useampiakin kuvioita yhteen linjaan ja laske ja ajattele. Ja Fripp. Riimusauvako? Ok, jos niin sanot, voi olla nopeampaa, jos annan sinulle riimusauvan sen sijaan, että käyttäisin aikaa kaikkien syiden selittämiseen, mikset sinä voisi sellaista saada. Olen nähnyt aikakirjoistani, että saat sellaisen kuitenkin myöhemmin. Myöhemmin on se, mitä yleensä kutsumme tulevaisuudeksi. Aion nyt avata aivan hiuksen hienon halkeaman Pandoren epätodellisuuden ja meidän todellisuuden välille. Silloin riimusauvasi materialisoituu, kun näet sen, kiirehdin nappaamaan se ennen kuin halkeamat täytyy taas sulkea. Valmis? Niin, ole hyvä, Lara, aivan oma riimusauvasi, huolehdi siitä nyt. Mene nyt riimukiven luo, missä sinun pitäisi tavata Alex ja opi häneltä Pandorisen aktiviteetin mittaamista.
Vai pitikö sinun tavata hänet vasta huomenna? Huomenna, eilen, ihan sama. Suorat linjat risteävät toisiaan, aika taipuu. Toi Flip on vähän outo. Onkohan se vähän liikaa ollut täällä yksin täällä salaisessa kivikehässä? Noin niin. Vois vähän niinku käydä muuallakin välein. No niin. Sitten hetkinen. Joo, nyt mä menen Hevoshakasaarelle. Ja nyt vähän tästä oikastaan trailerille. Mutta niin tosiaan, ilmeisesti näitä kaikkia tarinatehtäviä ei pysty tekemään ilman sitä aloitusstarterihevosta, niin mä varmaan Ashbloodin jälkeen siirryn sitten starterin kanssa tekemään näitä. Niin ei sit tarvi vaihdella hevosten välissä kesken kaiken. Tää on aina niin ihana käydä tuolla. Sen jälkeen kaikki on sinipinkki, violetti ja wii. Aleksin pitäisi myös jo... Niin, pitäisi olla myös täällä jo. No, odotetaan. Sieltähän se tulee Tinapurkin kanssa. Hei siellä, anteeksi olen vähän myöhässä. Onko sinulla nyt riimasauva? Onnittelut riimusauvastasi. Kun liekinkantajat saavat päivittäisiä lukemia aktiivisten riimukivien pandorisesta toiminnasta. Liekinkantajat voivat kertoa, kuinka voimakas virtaus meidän kahden maailmamme välillä kulkee ja arvioida, mitä vastatoimia heitä on tehtävä. Samalla kun teet mittausta, pääset yhä lähemmäksi Salman sisäpiiriä ja minä kerron sinulle siitä myöhemmin lisää. Mutta juuri nyt aion kertoa sinulle, kuinka Pandorista aktiivisuutta mitataan. Oletko valmis? Tutki ensimmäistä riimukiviä ja selvitä, voidaanko sitä tulkita. Juuri nyt on jo useita riimukiviä valmiina tutkittavaksi. Kuten näet, ne ovat todella aktiivisia. Jos se voidaan tulkita, tule alas ratsailta ja käytä riimusauvaa riimukiveen samalla kun teet analyysin loitsuun. Sinut siirretään aikarajoitteeseen taika-aikakuplaan, jossa voit mitata riimukiven toimintaa. Riimukivi näyttää sinulle, mitkä riimut sinun on noudettava meitä ympäröivästä taika-eetteristä. Katsomalla kivien riimuja ja kuuntelemalla riimujen soittamia taikasointuja sinulle selviää paremmin, mitkä riimut sinun on kerättävä. Jos valitset väärän riimut, menetät paljon energiaa. Voit aina kuunnella riimuja taikaeetterissä, mutta kun valitset riimun, sen on oltava oikea ja ne on poimittava oikeassa järjestyksessä. Jos valitset oikeat riimut oikeassa järjestyksessä, saat lisää taikaenergiaa ja enemmän aikaa. Kun olet valinnut kaikki oikeat riimut, mittaus on valmis. Päivän selvä, selvä kuin pläkki. Ymmärrät sen varmasti, kun olet tehnyt ensimmäisen mittauksen. Ja sen voi tehdä täällä ja nyt. Okay. Ärsyttyä toi kilinä. Oletko valmis kokeilemaan ensimmäistä mittaustasi? Hienoa, testaa tätä riimukiveä juttuja kanssani, kun olet valmis. Mittaa nyt tämä riimukivi, käytä riimusauvasi ja tee kuten neuvoin, se ei ole niin vaikeaa kuin miltä se kuulostaa. Lue riimut ja nappaa sellaiset, jotka sopivat taika-eetteriin järjestyksessä, niin helppoa se on. Kun olet valmis, olet suorittanut Pandorisen aktiivisuuden taikaluennan. Okei.
Hetkinen, mitä? Apua. Mä en, siis... Aurinko? Apua. Ei tää nyt ihan onnistu. Okei, eli aurinko, toi ja toi. Okei. No vittu. Mittaa nyt tämä rimköytihän. Alusta. Sanon nyt, että ne kuviot vaihtu perhana. J. Aurinko, toi, V, O. No, V, O. Ei se ottanut sitä V:tä äsken. Ensin. Mut kuitenkin. Joo. Hyvä Lara. Hyvää työtä. Eihän se ollutkaan niin vaikea vai mitä? Sinä totut siihen, usko pois. Okei. En halua tottua. Sitten. Joo. Eli joo. Näitä tehtäviä oikeastaan voidaan jatkaa vasta myöhemmin. Joten... Tai siis näitä, niin, tätä tarinaa, tai siis näitä tarkkailujuttuja voidaan jatkaa vasta seuraavana päivänä. Eli seuraavalla kerralla. Ja me nähdään itse asiassa seuraavan videon parissa. Ja se olisi sitten samalla. Moikka!